mä kuvaan milloinkaan tämmöisen slime-videon. Ja siitä slimeista se tulee tämmöstä. Jota on tosi niinku venyvää. Tälleen. Ja tää on niinku aitoa. Ja tästä voi tehdä tietty sen. Ja niin. Ja tähän sä tarvitset tämmöstä formilla. Tämmöstä. Ja tietty sekoitusvälineen hitan. Ja sitten saippua, jotakin saippua. Tää on shampoota, mutta koska me ei nyt löydy. Tänne olisi ollut, mutta me nyt käytettiin shampoota. Tässä tietty voi käyttää saippuakin. Sitten liimaa. Ja tää on PVA-liima, vaikka tässä ei lue, tää on PVA-liima. Ja jos te haluatte värjätä, ja me värjätään tusseilla, koska niin. Ja tää on väritty punaisella, koska ei ole, mulla on pinkki ukassa. Että mennään vielä. Eli ekan sä laitat tähän liimaa ja tää koko slime kannattaa tehdä nopeasti. Siitä muuten tulee tämmöstä niinku joku, Tosi huonoa semmoista. joka katkeilee. Ja meille tuli ekan kerran, me tehtiin niin semmoista pussia. Se oli vähän niinku pussia sen sisällaista. Ja sitä pussia niinku, se oli ihan pilalla, se slime. Ja se ei ollut edes niinku slimea. Ja sitä liimaa pitää laittaa sen verran, kun se sitä liimaa haluatte. Niin. Ja laitetaan nyt tämä. Nyt se on tämän verran. Sitten laitettiin siis Sitten sä laitat tää formiliin. Ja millä ei koeta. Kaatakaa vaikka tähän. sitä kannattaa pitää se toinen. Kannattaa pitää niinku näistä silmässä. Nyt. Sitä meni vähän lattia, mutta aivan sama. Sitten Kaadatte sen ei kaikkia siis kerrallaan. ihan pikkusen kerrallaan. Ja nyt tää on tosi nopea tää sekoitus. Se sekoitusvaihe on just se vaihe, että siitä voi tulla sitä huonoa. Ja sit huomaa heti, että tässä on tulossa ainakin hyvää. Ja nyt vaan laitatte sitä. Ja aina kun te lisäätte tämän, pitää sekoittaa se tosi nopeeta. Siis. Ja Ja jos sit lisäätte sitä, ja sit siihen piti laittaa sitä saippua. joo, mutta ei vielä. Et sitä pitää vähän aikaa. Se eka tarttuu tälle niinku sormiin vähän. Se pitää ottaa ekaksi käteen vähäksi aikaa. Ja olla tää vähän niinku näin. Ja tää ei oo mitenkään tässä alussa venyvää. Tää on tämmöstä ihan kakkaa alussa. Ja tää tarttuu siis alussormiin. Mut sitten kun lisää saippua, niin sit siitä tulee. Ja sitten kun on täällä vähän aikaa. Et se voi ekaksi myös sen saippuan kikkaa tarttua käsiin, mutta se ei tarkoita, että se tulee huonoa. Ja me kuvataan sitten, kun me ollaan oltu täällä vähän aikaa ja sitten on mennyt vähän paremmaksi. Tässä ei siis mennyt kauan aikaa, kun tää meni tämmöiseksi. Mutta tästä kesti tosi vähän aikaa. Ja sitten tätä pitää lisätä, tätä saippua pitää lisätä sen paljon, että siitä tulee sitten tämmöstä. mutta ei kuitenkaan liikaa. Ja siis tätä saippua pitää aina lisätä, jos on vähän niinku semmoista kovaa. Tai sillä, että se ei kovetu. Niinku. Ja me voidaan nyt niinku kuvata, että minkälainen lopputulos tästä niinku sen värin tuli. Siis me värjättiin tää turkoosi-siniseksi, että siitä tulisi tämmöstä kivan väristä. Et siinä on vähän enemmän kuin sinistä, mutta siinä kuitenkin näkyy tässä ainakin tällä, mutta en tiedä, näkyy siinä kamerassa. Niin, näkyy siinä varmaan, mutta... Mutta toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Ja paina peukkoa, jos haluatte lisää videota. Lisää slime-videoita. Kyllä videoita on kyllä tulossa muutenkin. Mutta nähdään ensi videossa. Moikka!